Näin täytät lomakkeen Päijät Sote-sovelluksessa. Pääset täyttämään lomakkeen, kun sinulla on Päijät Sote-sovellus. Jos sinulla ei vielä ole Päijät Sote-sovellusta, voit ladata sen iOS- tai Android-puhelimeen tai tablettiin sovelluskaupasta. Jotta pääset käyttämään Päijät Sote-sovellusta, sinun tulee kirjautua sovellukseen vahvasti tunnistautumalla. Ennen tunnistautumista sinun tulee hyväksyä käyttöehdot. Käyttöehdot ja tietosuojakäytännöt voit lukea sovelluksen etusivulta. Kun olet päässyt kirjautumaan sovellukseen, löydät lomakkeet oikeasta alareunasta Minä-kuvake-kohdasta. Nyt olet Minä-sivulla, josta löytyy terveystietojen alta Lomakkeet-osio. Lomakkeet-osiossa on erilaisia lomakkeita. Valitse listasta se lomake, jonka ammattilainen on pyytänyt sinua täyttämään. Aloita vastaamaan lomakkeen kysymyksiin. Jokainen kysymys on omalla sivullaan ja valitsemalla seuraava pääset eteenpäin lomakkeessa. Jos sinun tarvitsee palata edelliseen kysymykseen, voit tehdä sen valitsemalla vasemmassa alareunassa olevaa nuolipainiketta. Kun olet vastannut kaikkiin lomakkeen kysymyksiin, voit vielä tarvittaessa tarkistaa vastauksesi valitsemalla vastauksiin painikkeen. Jos sinun ei tarvitse muokata vastauksia, valitse Lähetä vastaukset -kuvake. Vastauksia ei voi muokata enää lähettämisen jälkeen. Saat kuittauksen, että lomakkeesi on lähetetty ammattilaiselle. Voit sulkea lomakkeen valitsemalla Valmis -kuvakkeen. Päädyt lomakkeen etusivulle ja voit poistua tästä painamalla vasemman yläkulman nuolipainiketta. Näin olet lomakkeen etusivulla, josta pääsee myös pois painamalla vasemman yläkulman nuolipainiketta. Päädyt sovelluksessa Minä-sivulle ja pystyt tältä sivulta kirjautumaan ulos sovelluksesta.